Tämä on tämä meidän oikea paikka. Tässä näin. Varpaat suunnilleen samalla tasolla. Ja se on käsi, joka merkkaa sen oikean paikan. Tästä lähdetään liikkeelle aina vasemmalla jalalla. Seuraa. Seuraa. Yltä. Yksi askel kerrallaan. Seuraa. Yksi askel kerrallaan. Seuraa. Hyvä. Seuraa. Hyvä. Seuraa. Tämä oli jo semmoinen vaikea liike, että ei kannata pennulle vielä opettaa. Tämä viimeinen